Hyvää päivää ja tervetuloa Teimon kauppaan. Terve, terve! Mikä oli pojalla mielessä? Kolmasilla treffeillä 2 viivaa raskaustestissä. Mentiin silti naimisiin. Kaikki on niin rock'n'roll. Ja rock'n'roll on kaikki.
Mä joka viikko treenaan olympiatasolla. 1 sekunnin nopeus. Mä joka viikko treenaan olympiatasolla. 1 sekunnin nopeus. Pumpsets Ike Topless Volleyball. Se ei oo niinkään kyse siitä, että osaa sen jutun, vaan siitä, että hallitsee sen. Ei tarvii olla hyvä, vaan voi olla parempi. Varsin maailman ennätystäkin on tullut tehtyä siinä. Mä joka viikko treenaan olympiatasolla. 1 sekunnin nopeus. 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 Mä joka viikko treenaan olympiatasolla. 1 sekunnin